Ja niin on jälleen, jälleen lumisateen aika. On niin valkoista, aivan kaikkialla puhtoista. Likaset lumikasakki peittyvät hetkeksi. Tää on... Kohta kaikki on peitossa, se minkä huhtikuu on humauttanut. Voi laulaa vain, lumihiutaleita hiljalleen, sata maahan lumivalkoiseen. Jokainen saa jättää taas uudet askeleet. Ja hyvää happea saa samalla haukata ja rientää mukavasti arjen aatoksiin. Hyvää viikonloppua kaikille!